Minkä nimiset opinnäytettäjät luit? Niiden nimet oli nuorten aikuisten suhtautuminen ja käyttäytyminen markkinointiin pikaviestipalvelussa Snapchatissa. Ja kuinka 13-17-vuotiaat nuoret käyttävät Instagramia. Miten nuoret käyttävät sosiaalisen median kanavia ja Facebook-asiakaspalvelukanavana? Kuluttajien motivaatiot osallistua ja luoda sisältöä yritysten järjestämissä sosiaalisen median kampanjoissa ja ostopäätöksentekoverkossa. Toiminta Helsingin yökerhojen Facebook-sivuilla, brändikuvan muotoutuminen, aktiivisuus ja asiakaskokemukset ja toinen taas sitten oli brändin merkitys sosiaalisessa mediassa. Second Screen television katselukokemuksessa ja älypuhelimen käyttö, miten ja mihin mobiiliapplikaatioita käytetään. Nuorten toiminta- ja käyttäytymismallit mediakanavan YouTubessa ja sitten toinen oli miten syntyy onnistunut verkkokauppakokemus. Opinnäytteessä käytetään yleensä kvantitatiivista tai kvalitatiivista tutkimusmenetelmää. Kvalitatiivinen tarkoittaa laadullista tutkimusmenetelmää, kvantitatiivinen taas määrällistä. Meidän lukemissa opinnäytetöissämme käytettiin vain kvalitatiivisia. Aineistonkeruumenetelminä käytettiin muun muassa haastatteluja, jotka suoritettiin joko yksilöhaastatteluna tai parihaastatteluna. Haastattelujen lisäksi tutkimustietoa hankittiin havainnoimalla. Havainnointia käytettiin sekä haastattelujen aikana että niiden jälkeen. Joissakin opinnäytetöissä käytettiin myös piilohavainnointia, jolloin havainnoitavat eivät tiedä tulevansa havainnoiduiksi. Opinnäytetöihin tietoa hankittiin käyttämällä päiväkirjaa ja eläytymismenetelmää eli tarinan kirjoittamista. Kaikissa opinnäytetöissä saatiin uutta tietoa kuluttajan käyttäytymisestä digitaalisessa ympäristössä.